Olis kuule, sulle taas kahvia. Kolme annosta verkkoa. Joo, mulla on puoli kuppia ihan oikeata kahvia tosta hienosta termaalista, mikä joku ystävällisesti on täällä ilmeisesti keittänyt. Henkilökunta jättänyt tohon vaikka respaan kiinni. Siitä olisi 300 mg tossa, että saattaa ottaa vihreät tai punaiset. Otan sen perinteisen vihreän paikka. Otan varmaan yhden proteiinilaku tosta. Niin, se on proteiinilakuja. Proteiinilaku. Joo. No. Proteiinilakretsää. Mehän on just kerätty kotio ja takaisin, niin me ollaan taas tekemässä vlogia. Tää on tätä. Tää on vähän tyhjä nyt tää respa tässä. Ei oo hälinää eikä hölinää. Ei, aika hiljasta on nyt. Yleensä melkoinen sirkus. Aminoa ja energiaa. Oli kyllä pirun kova jalkareeni eilen illalla. Mä tykkäsin. Mä jotenkin meni perin. Joo. Mulla on sellai kivat tomsit tossa reisissä. Joka on viimeisimmällä veilokilla, mutta sulla on vähän kramppas. No. Eikä ihan vähäkään. Menikö se rampin takia pilalla? Ei hyvä. Mä tykkäsin. Paitsi se hitaat toista tekee. Vähän lonkakoukista jotta. Jotenkin joo, hei. Tää on vaan semmoista perustyötä tähän veikkaan. Välillä ne on kivoja. Kantaa ihan pitkällä. Se hyvän makunen tää kyllä. Tuo ihan mieleen ne. Söit se ikinä pienä niitä lakuja, missä on sitä tuon naru siinä bussissa kilometrin. Snören. Eikös niitä nykyään myynnissä aina kaikki niinku messullakin oli? Ei, vaan semmoista langanohutta. Joo, se on. Tää oli silleen niputettu sinne bussiin. Joo, se oli se. Tää on niinku samaa tavaraa. Mä haluan tehdä semmosen jenkin purkan, mikä on polkka mint. Ei kun se on ihan pirun retron makuinen, kun se... Kamalina karkit. Mut se purkka on ihan saatana hyvä. Niin, mut se punavalkoinen. Joo. Piru, et se maistuu samalle. Niin kun tulee ihan... Joo, varmaan maistuu, mut sit se itse karkkihan oli aivan karsea. No en mä nyt tiedä. Ei karkin kuulu maistu purkkipasti. Mä tykkään. Ja tykkään. Tykkäätkö? Jaa, tykkään. Karkki pitää olla karkkia. Pitääkö? Pitää. Vaakkosia. Pehmeitä ja makeita. No mites kovat aakkoset, kun ne menee ei kovaksi? Ei, paras on suolainen salmiakki. Ei saata. Suolainen salmiakki on kaikkein parasta. Pikkasen vaniljaa ja sitten paljon suolasta salmiakkia. Se on täydellinen nautinto karkista. Antoi jollakin videolla, kun vaihtoi tuossa japanilaisille salmiakki. Niin meni vähän naama haitarille kavereille. Se on aika outo maku niin kuin ilmeisesti. Näin ulkopuolisille. No ei, Japanissa on paljon outoja makuja ulkomaalaisille. Vähän veikkaisin. Se on kyllä hyviä makuja. Veikkaisin salmiakkailla lievemmästä päästä, eikö se on jotain mustekalakeittoa siellä? Squidia. Squid sushi. Tämän verran vaniljaa ja näin paljon suolasta salmiakkia. Entäs mannapuuro ja mustikkakeitto? Ei se ole karkki. No ehkä aika hyvää. Mä en ole mikään mannapuuroista. Miksi se on? No se ei maista hyvältä. Vitsi, se on hyvää. Suolan määrä pitää olla just oikea. Mannapuuro maista on sitä hyvällä, sanon, kun siitä tekee ton puolukkapuuro. Sen mikä se on? Sen bispipuuro. Bispipuuro. Ja. Silloin manna suuremmat maistuu hyvällä. Mä en tykkää niistä muuten könähtänyt tai vähän se semmoista. Oliko se niin, että toi Ahvenanmaan pannukakku tehtiin osaksi manna suurimmoista? En ole ikinä syönyt, mutta monesti, että mistähän sitä mantereot saisi edes? Mä niinku syön salmiakit suolasena, niin mä syön puurotkin suolasena. Kyllähän se suolaa tulee. Ei se mitään mehukeittoa pystyä. Ei kun siihen itse puuroon, mannapuurossa tulee suolaa. Niin, mutta sit se mehukeitto pilaa sehän jotenkin makea siitä. Joo, mutta voit se jättää se pois. Niin, syödä sen puuron puurona. Mä en tykkää vaan kaurapuuron, vaan oli omasti paras. Niin, jos tehdään punaiseen maitoon. Joku vettä. Kaurapuuron vettä ja se on niinku...
Se tulee hyvä sille, että sä laitat ne hiutaleet saman tien veteen, kun se on kylmää vielä se vesi. Annat niitten lilluus siellä, se pikkuhiljaa alkaa kuplia 10-20 minuuttia tollisiin. Sitten tulee semmonen pehmeä, vaikka sen tekeekin veteen. Ei se on niinku... Mä astin niitä luomukauraa hiutaleet kerran tosta lasipalatsista ja... Mä sekoittelen hessujen väliä semmoset lihapuurat, pistän jauhelihaa sinne ja sitten... Tota, pari desiä kauraa hiutaleet ja vettä. Sitten mä katsoin, että mitä vitun kuolleet kärpäsi, että puuros on. Mä olin syönyt itse sitä puuroa, tiedätkö sä, pari viikkoa. Joo. Ja katoin, niin tota, sit se pussiin, niin siellä oli ihan perkeleesti niitä kuolleet kärpäsi, siis semmoisia siivet. Joo. Sitten meni muutama päivä ja mä katsoin, että mitä helvettiä täällä keittiössä lentelee. Toukka tai se pikku. Niitä oli ihan saatanasti siellä kaapaisin sit elävänä sitten. Ja mulla kesti pari viikkoa metsästään ne kaikki tappaa, että ne, kun ne aina ne jostakin tuli lisää. Mä menin kaikki kuiva-aineet roskiin. Vetelin pesuaineen, jostakin saatanan koloista ne tuli ja tuli aina, aina niitä mustia täpliä oli niinku seinissä ja katossa, kun valkoiset seinät niin näki. Kyllähän noin, jos on jotain jauhoja, mitä ei puoleen vuoteen etsä käyttänyt, vaikka ei hirveän usein tuu mitään vehnäjauhoja sillä ei käytetty, niin kyllä ne kelpaa. Se ei niinku kelpaa muille sitten, että se on niinku ikävä kyllä. Se oli kyllä paskamaista, kun se, en osta luomujuttuja. Eikä torjunta-aineita ei ole, niin mistä se tietää? Siitä eihän ei luoma vehnäjauhossa kannu torjunta-ainetta siellä vitun jauhopurkissa. Ei, mutta mistähän tulee hänet vitun pellolta kaurat? Mitkä? Kaura. Niin, mutta ne mihinkään luomuun menee. Se nyt ihan sama, onko sulla luomu vai ei, niin kyllä no ne ei niistä vittu tiedä, mitä vittu niitten luomujen työnkulku on. Kyllä ne kuule löytää. Mulla on käynyt ihan sama homma, ihan normi perunajauhoihinkin. Niin no en osta luomua silti enää ikinä. No mutta eri syystä pitää olla ostamatta luomua. No mä sen, en tue luomua sen takia, että se on kusetusta. Ei se ole kusetusta, mutta se on niin kuin... Luomuhunaja on ihan vedätystä. Ei, mutta siis on, esimerkiksi sanotaan lihatuotteessa, niin luomu on helvetin hyvää. Hirviö luomua muuten, joo. Ei vaan tarkoitan siis sitä, että ne eläimet on laitettu syömään sellaista ruokaa, mutta jos sä syöt rasvasta lihaa esimerkiksi, niin kaikki paska, niin kuin ihmisissä ja eläimissä, niin kertyy rasvakudokseen. Sä syöt niin kuin... Teet sä teollisesti tuottua ruokaa, syöt sitä rehueläimillä, missä on kaikki jäänteet ja raskasmetallia, mutta se kertoo sinne rasvaa. Ja nyt sä syöt lihaa, mikä on rasvasta lihaa, vaikka 10% jauhelihaa, mikä on rasvasta. Niin se, voit kuvitella, mitä se rasvas on, kun sä tärätät sen perusnaudan siihen pannulle, niin ei hyvä homma. Ja tuommoisessa tapauksessa luomu on ihan hyvä, mutta se ei ole vaan kestävää se luomutuotanto, niin sen takia mä en halua tukea sitä. Se on väärä tapa tuottaa ruokaa. Oletko sä nähnyt luomu? Mansikoita ja sun muuta. Miten säälittäviä ne on? En mä tiedä, mutta luomu omenat maistuu vitu hyvää. No niin, naapurin puusta varastetut. Vielä paremmin. No, vähän riippuu. Kyllä se, kun tietysti kun hedelmissä tommosissa on hirveen makuero, kun luomassa normaalisti. Mutta se niinku, lähinnä tommoset rasvaset tuotteet, niin kannattaa jos luomua haluaa, niin ostaa semmoset luomun. Ei mitään hunajaa tietenkään, se on ihan se ja sama. No semmoset, missä on rasvaa, niin se on niinku ihan, voi olla niiden toksiinien kannalta. Ihan hyvä homma. Mun mielestä ravihevosten lihaa kannattaisi syödä. Hevosliha on tosi hyvä. Ravihevosta. Siellä on mielenkiintoisia jäämiä. Ei, ne on enemmän itse vaan kuin kilpaurheilijoita. Siis varsin jos olympiahevosia. Eikö kuka se kärähti klemputeroista, olisi syönyt hevosen lihaa? Joku huippurheilija aikanaan. Ei se hevosen liha, vaan se kanaa. Kanasta? Siis se oli toi... Mikäs helvetti se portugalainen tennis, Guillermo Coria tai joku vastaava, niin se oli Meksikossa, oli jäljitetty se tila, missä oli, ja siellä banni puoliintui siitä. Siellä mitattiin kanolta niin lempupitoisuukset niin korkeat. Niin joo, sit se ei voida poistaa bannia, kun se, jos sä oot tiennyt, että siellä on, niin sä oot sen takia. Tavallaan sä vastaat itse siitä, samalla niin. Sä vedet jotain lisäravennetta, missä jotain kielletty, vaikka sä oot tiennyt sitä ja se on vahinko, niin kyllä se niinku pysyy, mutta tossa tapauksessa tietysti, kun se on normin ruoka, niin se vaikutti siihen pituuteen ja sen panni, että se on, millä sä voit välttyä, että niin et se on hajuakaan, niin kuin, et sä voi olettaa sitä, että normaalin ruuasta pitäisi löytyä. Paljonkohan se tila myy jatkoiseen, niin kun se pistettiin vähän niin kuin shut down? Se oli meksikolainen tila. Malauta, kaikki sporttityypit siellä jonottamassa liha. Mä vähän veikkaan, että se ei välttämättä terveyden liha hirveän hyväksi, mutta se mutta kyllähän noit niin kuin, onhan noissa epäpuhtauksia ihan perhanasti, että siinä mielessä se luomu on niinku hyvä, mutta se on vaan se on kestämätön tapa tuottaa ruokaa, niin mä ärsyttää se. Se on niin tehotonta. Niin se on vähän niinku, se on eettisesti väärin. No, niitä luomujen sertifikaatteja ja vaatimuksia, millä sä oot sen
edellytyksiä saada se leima, niin välillä on aika... No mieluummin silleen, että ne tulee helpolla ne leimat, kuin se, että jos miettii kuin tehotonta se luomu, tuotanto, että paljonko neljätä kohdassa saat tavaraa, kun sä esimerkiksi viljelet vaikka jotain luomuviljaa, niin ei jumala, että maailmassa kun ollaan ihmiset nälkää, jos sitä alettaisiin tuottaa täysmittaisesti, niin sen takia se on niin kuin epäeettistä. Mä tarkoitan, että vaan tietyllä ihmisellä on varaa siihen ja mahdollisuus syödä, että siellä niin nälähä tai iskisi, jos täällä alettaisiin kaikki ravintotuottaa luomuna. Mutta joku luomukinkkukin. Tästä edelleenkin käykö kuuntella se Esko Valtaajan luento, löytyy sieltä jostain MTV3 nettisivulta, se puhuu aika hyvin kyseisestä aiheesta. Hän on fiksu mies. Onko? Tämmönen hullunnäköinen professori, joka on ihan helvetin älykäs. Se puhuu vaikeista asioista silleen, että mäkin ymmärrän niitä. Tämmittäinen parti. Se on niinku, sillä oli ihan hauska perusteet just tohon noin. Hyvät perusteet, miksi ei luomua. Kuulemma se punainen tupa ja perunamaa ihan hirveän pitkälle kannan nykymaailmassa, niin sen takia. Itse voisi kasvatella toki. Jos niin, olisi joku torppa tuolla jossakin, niin... On vähän, pitää olla vähän viitseliäs. Teet se parvekkeesta ja joku jota kasvemaan ja siellä on pari kanaa, mikä meni muniin ja sitten pistää possut lihoiksi. Niin ja se yksi okei kaveri, joka duunaili tuossa, oliko se Helsingin lähellä jossakin, dokumentti oli siitä, se on vanha käivänä. Täysin umpi sokeri. Se hitsaili ilman hitsilaseja siellä vaan, teki kaikkia vinssejä ja muuta. Okay. Vinssejä tota, ihan umpii sokee, niin se oli kyllä vaan huvittavaa, kun se veti vaan teksää ilman laseja vaan hitsas kattoi sitä liekkiä, kun eihän se näe mitään. On varmaan muutaman vuoden katot tehnyt. Joo, se oli virittänyt siis ihan semmosia, niinku, ettei itse osaisi niinku, puoliakaan siis, niinku, mitään tehdä niistä. Joo. Se oli teknisesti vinssit, mitä se oli vetänyt mökin katolle perunamaa ja kaikki ihme viritykset, tekniset viritykset, se pystyi niinku, sokeena pyörittämään sitä hommaa. Et se sanoi, että hän oli oppinut ottamaan puusta ja syömällä, mikä maistuu pahalle, niin jättää syömättä. Niin, veteli kasviruokavalio aika paljon ja tällaista. Sitten sieltä tuotiin avustajat, toi jotakin pakollisia juttuja kerran viikossa sinne ja tyyli, että vähän nyt pesuainetta, ettei se nyt itse joutunut sille, niin, vaan se, että valmistaa niitä, mutta ihan uskomaton äijä kyllä, siis käsittämätön, mitä ihminen siellä oli. Vanha niin, käivänä ja siellä se Jumman kautta värkkäsi enemmän kuin siis normaali ihminen niin ikinä joo, elämänsä aikana tekee tuollaista teknistä touhua. Niin... Pysy kasassa talot. Joo vitsi, ihan älytön oma maa, semmonen pikkunen mökki härdeli ja siellä polkua ja saatana hitsa oli siellä kaiken näköisiä virityksiä itselleen ja... Kuinka kai se toivottavasti pysyy katto ylhäällä talossa? Mietin vaan talvella, että mitä, niinku... Niin joo. Mitä helvettiä silloin tekee? Tänään alkoi oikeiden kääntyä sitä rakennusvalvojaa vastaan. Missä se maneesiin valvonut vissiin sen rakentamista, eikö se meni myös hepatimokseen? Ne. Sisällä se oli katto tippunut alas 10-9-vuotias. Nyt on poika vai tyttö kuollut ja 4 loukkaantunut. Niin tota... Sitä rakennusvalvoja vastaan nostettiin nyt syytteet kuolemantuottamuksesta ja siinä, on ihan, siinä voi tulla ihan kunnon kakku. Ja. Kunnon kakku kaverille siitä. Eli se on käynyt hyväksymässä, tää on ihan fine. Niin, siis se valvojen tehtävä on niinku tuommoista tapauksessa vähän katsella, että siellä hommat hoidetaan niinku... Aika... Ei vitti ihan vasuralla hoitaa, tosta voi... Lienee sitten ymmärrettävää, on niin pilkun tarkkoja sitä aina. No siis näin voi sitten käydä. Niin kuin ei... Kauhean kivaa, niin... Ei vitti omaa elämänsä riskeillä sen takia, että joku... Munapää haluaa luistaa tuota säädöksistä. Niin. Toki Suomi-säädösten virallinen maa, niin välillä on vähän överi-överiä, mutta... Just tämän takia mietin paljon, että tapahtuu Kiinassa tämmöisiä maneesi-sortumisia sitten. No joo, katselin, että sähköjen vetämisiä... Okei, ei tarvitse kuin mennä Tokioon. Mm. Otetaanko tähän väliin näin? Jumala, mä otin. Siellä on sitten niin menee sähköpiuhaa, kuule siellä tuntuu, että ei ole hirveän turvallista. Suomessa sentään niin piuhakki on piilossa pitkälti. Nykyään on vissiin melkein kaikki. Että niin kuin, sulla ei mene tuossa voimavirtaa kolmivaihetta tuossa paljaana pyöri. Niin ja lapset tökkii kepillä siihen. Tuota, se on... Täällä on maan alla saatu melkein kaikki. Joo, kyllähän noi kaapelit tuolla. Mietin vaan miten paksu kaapeli menee jostakin Englannin kanalissa. Aikamasti öötiä saa olla. Niin. Siellä datakaapelit sun muut menee, niin... Niin. Sitten joku satana trollari painaa sieltä Koukulaisen poikki, niin... Koko Britteen saa pimeen. Siis tunnelihan se on ehkä. Niin, siellä meneehän se kaapeli merenpuheessa jossakin.
Vai meneekö se tunneli? No kun se on varmaan ollut ennen tunnelia jo. Tunnelia jo on ollut ne kaapelit siellä, niin kyllähän ne on sinne vetänyt niinku... Ei ne kyllä merenpohjassa ikinä, me kyllä on kaivettu sinne pohjaan. Siis siellä jossakin, siellä ne, siellähän ne on, että ei nyt siellä lillu, mutta... Ei ne vapaasta varmaan siellä pohjassa ei lillu. Se voika, kun ne naaraa siellä joku isompi alus ruumiita, niin... Yhtäkkiä saa muu puoli mantereetta. Kyllähän noin on aika tarkkaa varmaan niin kuin mietitty sillä. Onhan toi itse asiassa aika vähän typerää niin kuin toi sähkölinjojen vetäminen tuolla, kun miettii puhelinlinjat ja on edelleen puhelintolppia. Kun nykyaikana, kun on niin kuin valokuidut ja muut. Ja tuolla on saatana puhelintolppaa ja ne menee langat siellä. Missä se semmosia on? No tienposkessa, sähkökin menee vielä. Traivaa, ei niin kuin... mene enää. Mitähän saakka mennyt? Nykyään ne saa onnistuu kaivaa niitä jo. Et se kyllä nää pitää mennä varmaan tosi kauas. Ajat Suomen läpi, niin vittu sitä puhelintolppaa. Niin sehän tarvitsee mennä ainakin haja-asutus. Langat laulaa vaan siellä. Et ei niin kyllä ihan täällä Taajama-alueella. Niin ei. Täällä on ne isot keskittymät, niin kuin ruoholaiset, että tulee melkoista posliinijärjestä, että näkyy siellä. Joo. Piilossa ne tuppaa täällä olla kaikki. Ei tuuli pääse kaatelemaan enää. No sehän se ongelma oli, kun tienposkissa kaatui isoja voimavirta hässäköitä, niin myrskyt kaateli vähän, niin siinä on aina kuin niin olisi niitä puoli Suomea. Äijä meni, niillä olisi hassunäköiset kengät, mitä ne kapus sille tolppaa aina. Muistat? Joo, se on semmoinen koukkukengät. Niin... Tekin melkoinen homma. Niin... Mä näin kerran itsemurha, kun joku teki jossakin live leagissä kiipästi sen tolppaan. Ja... nappas piuhasta kiinni. Miten siinä kuolee? No otti ihan miten siinä kuolee. Järkyttävä... Pitäis se läpi. Valokaari pamahtaa sieltä. Miten ei sun kautta saada kiinni sieltä? Sähkö. Ei kun se, kun siihen menee piuhat. Se, niin sun tarvii kun maidottaa itse napata kiinni sieltä. Niin joo. Niin tota... Kyllähän se sieltä hyppää aika komeasti ja aikamoinen... Ja taas on kaksikortteli sen takia pimeänä sitten. Voiko sulkohan sitten tulee sulakkeen kärryä, että kun ihminen menee, sehän korventuu heti, niin kun samat ja syttyy palamaan. Ja niin. Voltteja mennään jonkun sen verran meidän isi. Hävikkihän älytön nois virtapiuhois. Mä en tiedä, sä oot tän alan ammattilainen. Mä en se on niinku ihan sen takia, että siellä on niitä kaiken näköisiä muuntajia vahvistavia. Että tota ei voi niinku vetää 10 kiloa saa putkea tos vaan. Ettäkö siellä ei resistanssi vähentä sitä niin jännitettä sitten. En ymmärtänyt mitään, mutta sovitaan, että se on näin. Vitunmoiset jännitteet, että siellä olisi piuhas menee. Näin. Tota, linnut ei onnistu tietenkään itseänsä maadottamaan, ne voi lennä siellä piuhaan päin, mutta... Niin. Mut, olisi tota, se vitun koome sinne. Joo, mutta onhan noita, tiedätkö kaiken näköisiä lentoaluksia joskus osunut noihin aikanaan. Okei. Okay. Ne on häslännyt siellä jotakin ja ajautunut johonkin vitun riippuliitimellä semmoiseen. Ja... Niin. Siinä on vähän kato metalliputkeja ja muuta, niin meet kuule sit, niin... Voitais saada jännitteitä aikaisesti tuolla salin puolella. Käsireeni. Joo. Ja tota, onko volyymi härdelliä? Mä ajattelin, että mä teen silleen, että tosi ojentaja painottaa sen reeni. Pumppaa aina väliin pikkasen hauiksiin, vähän niinku raskaammilla painoilla, siihen hyvällä tuntumalla silti. Ei mitään ihmeellistä hauiksilla, mutta tekee ojentajille tosi raskaita rolloja ja vetoja. That's an excellent idea. Joo. Saadaan sun nakit sieltä ojentajasta makkaroiksi. Silloin me voitais tehdä silleen, että me vedetään joku pumppirundi ojentajalle. Heti perään kova liike päälle. Sitten taas pumppirundi ja kova liike päälle. Ja tehtäis nyt tolleen. Meillä on hetken aikaa sillä tavalla niin tehty. Yleensä me ollaan aina tehty se paineistus alkuun hauksille ojentajalle ja sitten päälle jotain, niin nyt tehtäisikin niinku tolleen. Niin pumppirundi ojentajalle heti kun on kova joku raskas. Liike, vaikka joku punnerus tai ranskis päälle siihen, niin sitten hauikselle jotain heilumista välissä ja sitten taas pumppirundi ojentajalle heti raskas liike päälle siihen. Ai sä oot oikein miettinyt tän just. No just nyt tuli mieleen. Mietin just niinku minuutti sitten tossa samalla kun höpötin tosta sähköpiuhoista. Mä oot niinku koko eilisen kelannut tätä. En mä näin paljon kuuntelin sun noita sähköposliiniselityksiä äsken. Mä koko ajan mietin vaan näyttelen. Kyllä mä tiedän, mutta mä ajattelin, että kuuntelijat kuuntelee. Katsojat, niin. Mä olin perkele hienon näköinen V-logi. Me kattoo se V-logi, se oli hienon näköinen. Joo. Puhuttiin asiaa sähköpiuhoista ja posliineista. Eiks niin? Joo. Mä ajattelin hommaa mennä 3.5-millisen 1.4 lasin tähän. Mäkin 1.4 tai 1.6 jompa kumpa. Mä käyn huomenna testaan sitä.
Rajala kameralle. Terveisiä Jani Kerkmanille sinne, joka on tota... Samoin. Terveisiä. No, hieno mies. Siis siinä on asiakaspalvelu kohdalla. Onko? No on. Onko parempaa kuin verkkokaupassa? No on, kuule pikkasen parempaa. Ihan tosi, eikö verkkokauppa täyttänyt nyt odotuksia? Se ei oikein nyt oikein... Ei, tää ei paljon kiinnosta. Edes pitkän ajan asiakkaita. Niin, se on kyllä... Yli 20 000 euroa pistänyt sinne ja aika kusisesti käyttivät vaan teknistä kikkaa, että ei meidän tarvi vaihtaa, kun oli yrityksellä ostettu. Ai verkkokauppa, kuulkaas nyt, tuossa loppu asiakkuussuhde. Loppu, mutta joo, mähän painoin saman tien tämän kameran ostamaan Rajalalla. Pitäisikö munkin lopettaa? Mä en kyllä ostanut 20 000 sieltä, mutta jos mä vaikka kännykän laturemme hakeen, niin mä menen sen gigantista hakemaan. Niin, giganti tai Ulsoni tai, niin. Tai Apple-liike tai ihan mitä tahansa, mutta... Tuo on vähän silleen outo, että tuommoinen iso talo, niin kuin toi nyt ihan asiakaspalvelu kysymys vaan, että tota noin, viititkö sä nyt ottaa sen palautuksen vastaan, koska yksityisasiakalta oltaisi otettu. Niin, se oli pienyrittäjältä ei oteta. Tuossa ei nyt kyse siitä, että Sonera on palauttamassa jotain tätä värkkiä sinne, vaan niin kuin... Kyllä se oli ihan vaan, että voitais toki ihan tässä on ihan täysin, ei tässä niin. Ole mitään, voidaan hyvin, mutta ei meidän tarvitse, niin me ei vaihdeta. Verkkokauppa, kannattiko se nyt näin, kun sä menit hakemaan tuon 5 000 kamera sitten pari päivän päästä ihan muualta. Joo, pistin nyt melkein sitten linssien kanssa se 8 000 toiseen kauppaan. Ja Rajala kameras kuule tuote, mitä mä en sieltä edes ostanut. Joo. Ne otti sen ja hyvitti mulle sitä erittäin hyvin. Siitä ihan uudesta kamerasta, mitä verkkokauppa ei ostanut vaihtamaan vaan. Tässä alle 12 tuntia sen jälkeen. Jotain. Onko siellä sellaisia kameroita, millä voi kuvata veden alla niitä, teetkö sä, mitä viritetään? Itse asiassa niin, tulee usean kameraan. Se on siellä kertakäyttökameraa. Osa voi olla niin, että ne on jo valmiiksi vesitiivitä, mutta suurimpaa osaa kameraa on niin housingeja niin sanotusti. Eli semmoisia siis kertakäyttökameroita? Semmoisia ei hirveän mennä nykyään myydä edes. Ja varsinkaan vesitiivinä ei. Enpä usko, että löytyy. Mulla on ollut vesitiivis kertakäyttökamera. Niin milloin? Joo, tää on kuukausia sitten. 80-luvulla. Ei sen, että sen mä silloin. Sellaisen tarvitsisi yhä. Löytyykö Rajalalta? No, käy hakemaan GoPro, ne ainakin pitäisi, jos on pikkuinen kuori tulla päälle, niin pystyt videokin kuvaamaan. Mikä on GoPro? GoPro on videokamera. Ottaa se, mikä laittaa päähän kiinni. Vaikka päähän tai mihin haluatkaan. Okay. Kiinnittää se johon. Niin se voi laittaa mihin vaan. No, voi jumalauta. Mitä? Kai sä saat minkä tahansa mihin, vaikka kahvikuppi kiinni. No perkeres. Toinen vaikea kiinnittää vittu mihin vaan. Miten niin? No laita se sun pikkuvarpaaseen kiinni. No kyllä se siihen saa, jos mä haluan. No et, vähän epäilen, että sinä sitä et siihen saa, että sä joku muu kiinni. Joo, mutta kyllä se. Sä sitä et saa. Niin, mutta kyllä se siihen saa. Ei saa, sinä et saa sitä. Argumentti vähän hölmö, tai se on se, minkä saa johonkin kiinni, koska kaiken saa johonkin kiinni kuitenkin. Ne on mountannut tämmösiä kameroita jumalta auton täyteen, kun ne tekee autovideot. Kaikkia ei saa kiinni kaikkea. Tämmösen pistää imukupalla auton nokkapälille hellumaan ja ne kuvaa saatana sitä autovideoa. Joo. Ja ne pistää niitä Redin kameroita kiinni jumalta ties mihinkä. Ja ne on kalliita. Mm. Kyllä kaiken saa kaikkeen kiinni. Mä saan sut liitettyä esimerkiksi johonkin... Niin, saa kiinni jo, mutta ei tarkoita, että se pysyy siinä. No mä saan sut vaikka lääketieteen avulla liitettyä vaikka nyt lehmän perseeseen. Sillä että sun verisuonisto kulkee sen kanssa. Mengele on tän testannut. Voisitko liittää mulle sitä adamantium kynnet? Voisin liittää sulle isommat ojentajat tässä kohtaloilla. Mennäänkö liittelee? Mennään liittää sulle isommat ojentajat. Toi pitkä pää isommaksi. Tästä on mennyt aikaa, kun kädet tehnyt. Viimeisen mulla oli erittäin hyvä käsireeni täällä keskellä yötä. Joo, kun kehuitkin sen ihan maailman tappiin. Näillä sanoin. Miten se meni? Miten se meni? Mikä? No se sun... Se... Lause kuvastaa, että se oli tosi hyvä reini. Otas nyt. Laitat sä kaikki lausunnot ylös sinne jonnekin? Ei, kun ne on tekstiviestinä. En mä siitä tekstiviestiä. Olet laittanut. En no. Kyllä. Kävit tekemässä kädet ja... Ei sieltä nyt mitään löydy, niin mennäänkö nyt jumppaan? Moikka. Sulla on muistihäiriö nyt taas. Ei oo. On. Sä sanoit itse, että ei jäänyt paljon jälkipolville kerrottavaa. Ei, tää on eri reeni. Sitä on sellaista, mä olin kahalta yöllä tekemään.
No mikä, mistä ei jälkipolville kerrottavaa, mikä se oli? Mikä? Jostakin reidistä ei jäänyt jälkipolville kerrottavaa, kun olit yksinästä kemässä. Joo, ei se ollut, mikäköhän se oli? Kyllä muistat semmoisen viestin laittaneet itse. Muistan joo, mutta ei se ollut toi. Nyt mua alkoi itteikin häiritseä, niin katsotaan. Hetkonen sanoi Putkonen. Vieraisi puhelimeen. Kyllä näin sanoit. Joo, mutta ei taas, tää on kato, tää oli yöreeni. Yöreeni. Sä kävit deltsit tai jotkut tekemässä erikseen? Joo, deltsit kävi, joo. Mahtoisiko olla viikonloppuna, kun mä olin tuolla? Ei jäänyt jälkipolville kerran. Joo, ei se tarkoita viime käsireeni, oli ihan törkeä. Miten sä oot voinut tehdä yksin törkeä reeni? Mä en onnistunut tekemään yhtään törkeä väriä yksin vielä. Se oli just se, kun mä valitin, että on pienentynyt muuten yhtäkkiä. Se oli ihan karsea paine käsiin. Hassu tuli tommonen. Jos mä jään tähän venaamaan, kun sä käyt tekemään tuon, tulee sitten tuota... Sitten kun sä oot tehnyt, niin mä menen tekemään. Tuut kuvaamaan mut. Nyt mä katselen täällä huilusoittajan kuvaa. Niin kun mä laitoin kuvaa, että oli hyvässä kunnossa. Hei, huilusoittajalle terveisiä. Oli kyllä karukunto. Niinku, tiedätkö niinku... Se on klarinetti, älä pilkkaa niitä piirejä. Mitä piirejä? No, akateemisiin musiikkipiirejä, ei se on huilu. Huilu on ihan se... Mä kävin just Veivo EP:n jälkipuolelle kerrottava, siis se oli se reeni, kun sä olit tuolla Expolla. Okei. Okay. Sitä tarkoitin. Joo, siitä oli ihan nurista. Yksi heilutteli käsiä tossa noin. Käsiä? Eiku olkapäitä justiinsa, se oli se mikä sulta jäi välistä. Olkapäät on helppo tehdä yksi. Ottaa vaan iso, se iso pieni juttu. Se on aika easy tehdä sillä. Kahden aikaa yöllä täällä saa parhaat treenit aikaisemmin. Olitko yksi? Mitä? Olitko yksi? En. No niin, sä et ole mitään vitun reenannut tää. Niin kauhean paine. Mä näytän sulle kohta, mitä ne paineet. Mä tiedän, missä sun paineet on ollut. Ei, mä näytän sulle, mitä minä tiedän, missä sun paineet on ollut silloin. Täällä mitään reeniä on ollut sitten. Hauiksen pitkässä päässä. Ojentajan... Näytäis mulle, missä on muuten ojentajan uloimpää. No, miten tuut uloin katsotaan? Se on kolmipäinen. Sua nyt. Se on kolmipäinen. Niin on. Ja mua häiritsee se yksi pää, mitä sä oot selittänyt mulle, se keskimmäinen, mikä työntää kuitenkin ojentajan. Keskimmäinen pää, joo, se sukeltaa sinne aulun. Joka ottaa todella oudosti välillä niinku semmosen häiriintyneen olo, että se on se kuin mennyt rikki. Kovissa ranskalaisissa. Joo, se tuntuu siis todella, siis tuntuu, että joku hajosi. Että se on sellainen niinku ilkeen turvatus tulee. Se on pumppi, mutta se ei tunnu yhtään kivalta. Sulla ei tule sitä, mulla tulee se joskus ja se on todella niinku... Olisiko se niissä, missä sä kerrot kaverilla meni poikki, eli tuolla niskan takaa ranskalaiset. Tuntuuko se siinä tullut? Joo, ja siinä se pumppi tulee siihen. Se on todella siis, se ei tunnu mukavalta. Mä olin itseasiassa täällä salilla kerran todistaa sitä, kun kaveri varmisti sitä vielä teki ranskasta istuen. Kuului sellainen... Nätti rasahdus siellä kesken kaikessa, tuli itsellekin vähän hätä siinä. Mikä sillä hajosi sitten siinä? Siis se oli halkes koko se ojentaja. Siis se oli ihan niin kuin koko matkaltaan. Muistan, oliko se justi, olisiko se ollut toi sisempi pää? Tai pitkä pää täällä. Siis sehän on ulompi keskimmäinen ja pitkä pää on ne päät. Niin, mennyt ihan kulmassa, siis se on ne 15 cm halkeamaksi kävi magneetissa sitten. Haljennu? Niin kuin säikeiden suuntaan. Käsittämätön, yleensä se menee jänteestä no, irtoa siis tai... Halkeen. No itse kun se kauhean rasahdus kuuli, siis se vähän hätkäsi, että mitä... Se on outo. Yleensä se irtoo. Mä muistin ihan paskata puhua, kun Halosen Matti joskus ovimies hommissa. Se rusautti, oli niin hyvin jänteet kuosissa ja lihakset kuosissa, että sillä irtos pala luuta jänteiden mukana. Se on tosi harvinaista. Niin, niin vahvat kiinnitykset oli, se että... Se kiinnitys luuhun on... Tämä on niin kuin mun käsitys, mitä se on ollut, niin on yleensä todella vahva. Että jos se lihas repee, se repee sitä lihasjänneliitoksesta yleensä valtaosassa niistä tapauksista. Että se luujänneliitos on niin kuin todella vahva. Että sieltä ei niin kuin ihan helpolla sitä ei saa rikkiä. Jotenkin mulla on sellainen kuva, että jossakin Matti sitä kertoo, mutta ehkä on, pitäisi joskus tarkistaa, että pitikö se ihan paikkaa. Se on harvinaista. Se on kyllä tosi harvinaista. Tullut portaita vasta jotakin. Joo. Ja tota, mut sitten kuitenkin... se on jotenkin huono tuuri, koska yleensä se on se jännelihasliitos on se, mikä antaa periksi, jos siellä joku antaa periksi. Että se on niin kuin... No me voitaisiin antaa periställe länkytykselle nyt tää mennä oikeesti tonne pumppaille käsi, että pääsee poiskin. Niin ja meillä on muuten nyt ollut tää, ei tarvitse sun portable jalusta enää käyttää, meillä on nyt tää. No käy, meillä on tilapäisesti toi Jenkeissä, tilapaa. Jenkeissä tuli, haluatko nähdä muuten, mä voin näyttää sulle sitten mikä tää oli. Mikä kesti tulla. No näytä. Sit vaan flexiä tekemään. Pitää odottaa 100 tonnia tosta.
Hanko. Tanskasta varten. Käppyrä. Niin on käytös molemmat. Pirskatti. Sit odotellaan hetki. Noniin, saatiin tanko. Flexia. Eli meidän vakio juttu. 20 toistoa levitetään alhaalla käsiä tollain. Flex Lewisin käsireeni toimintaille. Sitten 20 toistoa sen jälkeen kädet yhdessä. Sitten 20 pushdownia käppyrävaimalla myötäotteella. 20 toistoa vastaotteella. 20 toistoa ranskaasta käydään. Polttaako? Ranskalainen. Jollain tyyliin 20 toistoa tähän. Jep. Sitten siitä. 20. Jollain tyyliin. Tää on selityksen. Mielellään. Niin jos se päätyy. Siihen. Ei se yli siihen. Thank you.
Tuntuko? Nappaa vähän, joo. Vähän kyynärpahan nippastas, mutta hautsit päällä. Nopea joku semmonen pikarundi. Mä otan sen flexin okay, setin, niin siinä menee pirunmoinen paine tulee mulla. Mä tykkään siitä. Nappaa vaan hammer käyntöön yhden sarjan. Joo. That's it. Sit lähtee seuraava kiekko. Tiputtanut koko ajan painoa siinä, että se... Mitä? Mä oon tiputtanut painoa koko ajan, että mä saan pysyä sen 20. Mä otan ne respaa sulla. Ranskalainen. Monta siinä on? 8. Vähän hyytyy, ei se mitään. Hyvä vaan, että tulee responsa vähän erikoistekniikkoa. Sitten mennään venyttelemään tonne. Tehdään julmaa ojen täällä. Huomattu. Viritellään taas meidän. Toho. Nyt tehdään tota. Me tehdään semmosa. 12 ei tuu nyt. Ei, voitetaan 3. Se on melkein, että täytyy olla toistohan tässä tehty, vaan kuinka paljon. Okei. Sitten on 5 ja 16.
Joo, tota se ihan vitun nopeita. Ihan vitun nopeita. Joo. Vaikka vajaa, mutta noin venytykset on ihan mielenkiintoisia. Joo. Me käytetään niitä nykyään aika paljon Petteriä. Pitäisi enemmänkin käyttää. Joo, niin, ja ne on aika nami. Ne on aika ilkeitä, kun sitten sitä ehkä tossa näen, mutta se syö toistoja aivan vitusti. Joo, totta kai. Ei ota se anatominen edestä. Mitä? Heitä anatominen. Anatominen asento edestä. Heitä, toi joo. Hyvä, tuplat. Mitä? Tuplahaus. Paitapalla posarin. Joo, ei se mitään, mennä vaan. Vää. Ja siellä painetta löytyy. Kattokaa. Kiva pumppi. Sitten vähän dippiä sun muuta. Tulee niinku säädettävän läpi. Ei se mitään. Sääntö on mikä dippoja ikinä ollut. Niin. Siinäkin se oli. Joo. Pumppiliike, punnerusliike, pumppiliike, punnerusliike. Okei. Okay. Erilainen kuin äsken, kun aloitettiin flexillä. Vähän varianssia tuohon. Sitten mennään poseeraan tuonne vähäksi aikaa. Sitten tota, hopperit päälle. Ota vaan. Haupitseja. Näin. 4x15. Ai semmonen. Sähän on keksinyt julmaa. Ihan kuin itse keksinyt. Kyllä, just tässä. Taas. Okei, nyt se tekee 4x5. Ja sen jälkeen mitä? Yeah.
Pelös. Mä menen tonne tekee deltsä. Tehtiin ihan rapsakka tämmönen kiva hikijumppa käsille. Niin tehtiin. Ne on hyviä. Päästään muuten just makeeseen ruuhka-aikaan. Mut eihän tohon suuntaan. Ei tonne päin. Päin. Pitää nyt miettiä tarkkaan, koska ne menee, tonne, niin, ne menee tonne Espooseen. Joo. Ollaan skarppeja. Kattas. Ses. Että saisi vähän haistaa tota persettä. Tota, varmaan nyt sitten vähän ruokaa naamaria välikuolemaan. Ja mennään kaapelitehtaalle tekemään guetaa. Joo. Kyllä pilvet liikkuu hitaasti. Täällä tuulee aika paljon. Joo, pilvet liikkuu hitaasti. Onpa se eeppinen tää, kun sä katsot tuonne taivaalle. Ei, kun pisti vaan silmään. Kato, kaukaisuuteen. Tää on vähän niinku pikaimmin championit, kun oot pätkiä. Niin. Ja, no, eeppisesti katsotaan. Ja me kyllä tehdään edelleenkin. Kyllä ne on, ollaan tekemässä kyllä vielä. Ne on vaan nyt silleen, että ei tuoteta niitä samaa tahtia mitä alussa, kun silloin tähän tuli tällainen pikku projekti, kun nämä logit väliin. Joo, nää pääs vähän, mutta tota, se on kyllä hyvä idea ja kun se mestaruus tuli sieltä, niin olisi kiva tehdä se ensimmäinen jakso. Joo. Replikoida se, kun niin, se ei ole talvi nyt. Joo. Joo. Se ihan ekahan oli se niin kuin johdat, ei se sä et sitä tarvita. Niin, se missä sä kävelit siellä kaivarissa. Se niin, se on, joo, joo, se, joo, ei sitä ekaa ihan. Ei, se uudestaan se kaivariversio. Joo. Tehdään. Nyt lähdetään syömään. Nyt voidaan tehdä jotain tälle nälälle ja palkkarille oikeasti lihat lähtee. Niin lähtee.